On jotakin, josta haluat vapauteen tänä päivänä. Haluat puhdistua, niin kuin Raamattu sanoo, tulee puhdistua myös kaikesta lihan ja hengen saastutuksesta. Eli mitä oma henki on saastuttanut. Rivot ajatusmaailman synnit. Monilla on äärettömän, mä näin semmoisen niin kuin ruman naaman tuossa yläpuolella. Ja kun mä katson tuota rumaa naamaa, miksi se on niin ruma, niin Herra sanoo, se on ruma sen tähden, että täällä on niin rumat ja rivot ajatukset täällä sydämessä ja mielessä. Ja se tekee siitä naamasta rumaa. Jeesuksen veressä on lääke myöskin rivouteen ja rivoisiin ajatuksiin. Ja kun sä teet parannuksen ja luet Raamattua, sä tulet huomaamaan, Raamatun sana ruokkii sinun mielesi alueita ja alkaa puhdistamaan sinun mielesi alueita. Sä saat voiman rivouksiin, voiman taistella syntiä ja saastutusta vastaan. Sun ei tarvitse jäädä niihin synteihisi. Ja nyt tässä, kun me ollaan Jumalan kasvojen edessä, mä kysyn sinulta, joka tänä iltana haluat sydämessäsi tehdä täyttä totta, tunnustaa Kristukselle, että tarvetta on puhdistua. Sä voit merkkinä Jeesukselle nostaa käteesi ylös. Minä tahdon, puhdista minut, Herra, Jeesuksen nimessä tänä hetkenä. Ja nyt nostakaa kädet reilusti, jotka kaipaatte puhdistusta. Pitäkää vähän yllä, niin mä katson, kuka ei tarvii. Tämä on hyvä paikka. Okei, hyvä. Herra näkee nämä kädet Jeesuksen nimessä. Nyt lasketaan kädet alas. Mä kysyn vielä, onko joku täällä ihminen, joka et tunne Jeesusta, et ole vielä uskossa ja haluat antaa elämäsi Jeesukselle, niin nostapa käsi ylös. Onko semmoinen ihminen täällä? Me siellä pikkupoka nosti, se on hyvä asia. Onko joku, joka ei tunne Jeesusta? Siellä Herra näkee ja joo, kiitos Herralle. Onko vielä muita, joka et tunne Jeesusta ja haluat antaa elämäsi Kristukselle? Onko muita vielä? Mulle tuli mieleen vielä kertoa yksi juttu. Mä oon nimittäin rukoillut Herralta vuosien saatossa sitä, että saisin julistaa niin, että joka minua kuulee perii iankaikkisen elämä. Mä olin nuori poika, semmoinen, olisinko ollut 7-8-vuotias poika. En tiennyt näistä asioista mitään. Meidän koti ei ole uskovainen koti. Mutta mun isän isä ja äiti oli uskovia. Ne oli helluntalaisia. Ja kun mummo kuoli, pappa alkoi ryyppäämään. Hän alkoi kylän miesten kanssa kaljottelemaan ja pitämään sitä jumalatonta menoa. Ja sitten tuli aika, että pappa kuoli. Ja ajattele, mä olin varmaan 7-8-vuotias. Ja yksi yö pappa tuli minun vuoteeni vierelle. Mä olin näin hereillä kuin nyt. Mä sanoin papalle, mitä sä täällä teet? Sunhan pitää olla taivaassa. Pappa sanoi, ei, minä en päässyt taivaaseen. Minä en elänyt niin kuin minun olisi pitänyt elää. Nämä sanat on syöpynyt mun sydämeeni. Mä en elänyt niin kuin olisi pitänyt elää. Mä oon rukoillut, että saisi se armo julistaa, ettei yksikään tarvitsisi tulla kertomaan, ettei päässyt taivaaseen, vaan että jokaisella on mahdollisuus päästä Jeesuksen nimessä. Mutta se edellyttää, että me tehdään täyttä totta. Mutta nyt mennään puhdistuslähteelle Jeesuksen nimessä ja pyydetään tuota siunausta pyhässä hengessä. Halleluja. Rakas taivaallinen Isä. Oi kaikki valtias, pyhä, elävä Jeesus, Kristus Herra. Herra, me olemme tänä iltana olleet sinun pyhän sanasi äärellä ja sinun pyhien kasvojesi edessä. Jeesus. Herra, sä näit nämä sydämet, nämä kädet, jotka nousivat merkkinä sinulle, Jeesus. Anna minulle anteeksi. Anna Jeesus minulle minun syntini anteeksi. Jeesus, puhdista minut minun synnistäni.
Herra, sinun sanasi sanoo, vaikka meidän syntimme olisivat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi, villanvalkoisiksi. Ja Herra, sinun veriuhriisi, sinun ristin työ tapahtumiisi, Herra, vedoten. Minä tänä iltana julistan syntejä anteeksi sinun nimessäsi. Sillä sinä, Jeesus, olit täydellinen uhri. Ja sinun uhrin perusteella me olemme vapautettuja synneistämme, hallelujaa. Ja Isä Jeesuksen nimessä minä julistan tänä iltana syntejä anteeksi. Minä julistan jokaiselle, joka merkkinä Kristukselle kohotti käteensä. Minä tunnustan syntini, minä hylkään syntini. Minä julistan sinun syntisi anteeksi tänä iltana Jeesuksen ihanassa nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja minkä minä päästän maan päällä, se on oleva, päästetty taivaassa Isän tykönä. Ja Isä Jeesuksen nimessä sinä kuulit näit tämän käden noston, millä tämä veli merkkinä Herralle luovutti elämänsä Kristukselle. Kiitos Herra, että sinä otat hänet vastaan tässä hetkessä. Ja sinun nimessäsi minä vapautan hänet hänen synneistänsä. Minä julistan sinun syntisi anteeksi tänä iltana Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja minkä minä päästän maan päällä, se on oleva, päästetty taivaassa Jeesuksen nimessä, ja saat olla vapaa synneistäsi tänä iltana. Hallelujaa, hallelujaa, hallelujaa. Herra, me kiitämme tästä hetkestä. Me kiitämme, hallelujaa. Me kiitämme, voi että minä näyn. Jumalan henki täyttää nyt. Jumalan henki liikkuu nyt. Nyt on hyvää tulossa. Nyt kun on parannus tehty, nyt on hyvää tulossa. Jeesuksen nimessä Jumalan ihana henki. Hän liikkuu täällä. Aamen, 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 aamen. Halleluja, halleluja. Sinä sisareni, sinä, jolla on se sinä siinä. Minä kun katsoin sinua tuolta puhujapöntöstä, minä näyn, että Herra tuli sinun tykö. Ja Herra sanoo sinulle, että muutoksen ajat tulevat, kyyneleet kuivataan. Alkaa tulla siunaus sinun elämääsi ja voi että mä tunnen tää öljy. Jeesus sanoo, että hän rakastaa sinua sellaisena kuin sinä olet. Hän tuntee sinua. Ei sun tarvitse penkoa itseäsi ja yrittää olla enemmän kuin on. Muista, että sellaisena. Hän on sinut tehnyt ja hän rakastaa, hän parantaa sinua niistä haavoista ja hän hoitaa. Minä näin semmoisen hoidon nyt ja alkaa muutoksen aallot tulla sun elämään ja siunaus tulee. Ja sä tulet näkemään, miten Herra pitää sinusta nyt huolta. Jeesuksen nimessä, halleluja, ole siunattu. Jeesuksen nimessä, halleluja. Me kiitämme tänä hetkenä, aamen, aamen, aamen. Näin semmoisen näyvelieni parantavaa öljyä. Se tulee sydämeen. Se on parantava öljy, mikä oikein minä näen koko tämän sydämen, siihen menee nyt voitelu. Herra, sinä lasket parantavan voimasi nyt. Herra, tämä sydän saa kokea tänä hetkenä oikein terveyttä pyhässä hengessä. Ja nyt otetaan semmoista ahdistusta ja kärsimystä pois sinun sydämestäsi ja mielestäsi. Ja Herra, siunaa sinua nyt Jeesuksen ihanassa nimessä. Hallelujaa, hallelujaa. Me ylistämme vapahtajamme. Aamen, halleluja. Sinä sisareni siinä